그래, 커플이랑 가고 싶어.
keskinen korallinen startti. Marko Kaasik läheb ja Roland Jürgensen läheb praegu, võtab sealt Jokkari ära ja Marko Kaasik Thank you.
eli... Oi, se on video paljon. Ei se on. Mikä on? Puolen pelta. Siis se repa. Ja Janna on jättä taas mitäkin uusi Aleksi Espoon Kallessin kohan Thank you.
tälle murakalle kaijalle.